Jees! Oikein hyvää huomenta kaikille vielä kerran. Seuraavana vuorossa olisi täällä Suomen bändin pelaajien järjestämä kitariroturnauksia. Mitäpä tässä pidemmittä puheitta, niin otetaan täältä ensimmäinen matsi. Täällä onkin miehet jo lauteilla. Elikkä otetaan täältä Vader One vastaan Sam. Ja he pojat pelaa sieltä Steve Vine biisiä Speeding. Olkaa hyvät. Kyllä voi heti aamusta sormet vikkelinä täältä. Ensimmäisen matsin voitti nyt sitten Vader One. Ole hyvä. Ja seuraavaksi otetaan sitten seuraava matsi, eli tämän äskeisen kappaleen häviäjä vastaan Iiku.
Noin, eli tosiaan seuraavaksi sun vastaan Iiku. Ja tästä sitten äskeisestä matsista Veidervan pääsi tuonne finaaliin. Ja nyt sitten tässä matsissa vielä ratkaistaan. Eli häviäjälläkin on vielä mahdollisuus päästä finaaliin. Otetaan sieltä seuraavaksi vielä näiden poikien matsi. Ja tästä sitten voittaja lähtee sinne finaaliin haastamaan. Noin, pojat vielä kalibroi siellä kaikki vehkeet viimeisen päälle. Ja sen jälkeen aloitetaan tuota Black Widow La Porte-biisiä. Okei, eli vaihdetaan vielä poikien istumajärjestys, eli nyt on vasemmalla on sitten Iiku ja oikealla Summiin, niin poikien ei tarvitse soittaa tuolla ruudulla ristikkäin. Thank you.
Ja näin, siellä nähtiin pari tuhannen nuotin striikkejä ja kaikki. Ja tästä matsissa voittajaksi tuli Iiku. Annetaan se kunnon aplodit. Näettekö mikä striikki? Pari tonnia, Täällä itsellä ainakin sydän tykyttää ihan jännityksestä katsellessa vaan. Kovaa touhua, kovaa touhua. Sitten seuraavaksi täällä olisikin jo ihan finaalimatsit rupeaa lähestymään. Seuraavaksi vuodessa on Weidermani ja tästä nyt sitten äskeisestä matsista voittajana pääsi sinne finaaliin Iiku. Ja seuraavaksi homma jatkuu niin, että Iiku valitsee nyt altavastaajana kappaleen tähän finaalimatsiin. Ja jos hän sen voittaa, niin ottelu jatkuu best of threenä. Mutta jos Vader onnistuu nyt tämän Iikun valitseman kappaleen sitten voittamaan, niin peli päättyy sitten siihen ja Vader on neljännen vai viidennen kerran taas viides kerta Suomen mestarina, että todennäköisesti todella jännää matsia tiedossa. Eli täällä nyt taas istumajärjestys on niin päin, että Iiku vastaan Vader 1. Sitä näin päin ei tarvitse katsoa tää ristiin tuolla ruudulla noita soittojuttuja. Ja heti kun Iiku on valmis, niin voi valita sieltä kappaleen. Ole hyvä.
Huhhuh, tiukkaa settiä. Annetaan kun aplodit. Siellä oli melko hermoja raastavaa toimintaa tämän. Ja siinä vaiheessa, kun nuotit osuu molemmilla yhtä hyvin kohdilleen, niin sitten ratkaisee jo milloin käynnistellään star powerit. Eli tämä on aika pro-tasolla melko tarkkaa touhua. Hei, Iiku voitti sieltä nytten ja seuraavaksi meininki jatkuu sitten Best of Freena. Ja sieltä ensimmäisenä kappaleena on, hetkonen, pieni hetki, minä täältä lunttailen hiukan, että menee aivan oikein. Kyllä, eli pelaajat saavat itse nyt valita kappaleen ja sieltä Vader voi valita ensimmäisen kappaleen, ole hyvä.
Huhhuh, siellä 800 000 pisteen kappaleessa parinkymmenen tonnin eroilla mennään. Tää on oikeesti aivan jäätävän hyviä jätkiä molemmat. Sieltä nyt Iiku vei Vaderin kappalevalinnan, eli Iiku johtaa 1-0. Ja sieltä sitten Iiku valitsee seuraavaksi omavalintaisen kappaleensa. Ja nyt on sitten katkolla ensimmäisen kerran Assemblyn mestaruus jollekin toiselle kaverille. Viime metreillä siellä ihan muutamalla nuotilla ratkesi tämä kilpailu. Annetaan raikuvat aplodit. Iiku on voittanut! Ja tämä tarkoittaa sitä, että 5 vuoden jälkeen mestari on vaihtunut ja hän ei ole iloinen asiasta. Myöskin voittaja näyttää olevan hyvin iloinen asiasta. Tästä oikeeta rokkimeininki. Annetaan vielä kunnon aplodit kaikille tänään finaalissa oleille. Kovia jätkiä, hei! Otetaan täältä nyt vielä pojat, rokkarit vielä kerran haastatteluun. Otetaan he rintamasuunta tonne päin, niin muutkin näkee. Täällä tuntee itsensä lyhyeksi kerrankin. Hei, onneksi olkoon Iiku. Ensimmäistä kertaa pääsit ihan nyt ykkössijalle. Miltä tuntuu? No vahinko oli. Vaatimattomia kavereita. No, näin käy. Joskus voi kaatua ottelut ihan yhteen, kahteen nuottiin. Tämä on todellakin niin hermopeli hommaa välillä. Onko Vaderilla jotain sanottavaa nyt uudelle mestarille? Anteeksi. Tämä oli järjestetty. Järjestetty homma. Mies ei jaksa enää 4 vuoden jälkeen puolustaa omaa mestaruuttaan. Ei mitään. Hei, kiitoksia kaikille. Nähdään taas seuraavalla kerralla. Siihen asti, moi moi.